Torten Niklas Surkien Henkkönen löysivät tuolla puntaripisteen. Sä haluat sun rytmin tähän matsiin, Roope? Koko ajan painavana sinne niskalle. Just näin, just näin. Tarkkaan ne scramblet sitten. Tulee varmaan kovaa jossain kohtaa. Aina kun se tulee sinne niskalle, niin rikoo sitä kättä pois sieltä. Hyvä ajatus. Sä voit hakea myös Rashantain kautta, Roope. Se lataa ja se tulee jossain kohtaa kovaa sitten. Ja Jormanto voitti. Muista se paine sinne niskalle ja paine siihen käsipainiin koko ajan, Roope. Sä oot raskaana siihen grippitaisteluun. Ja koko ajan näin just tätä raskasta niskapainia, Roope. Raskas niskapaini, tää on hyvä, Roope. Tohon yhdistä niitä jalkoihin menoja. Tohon yhdistä jalkoihin häkyjä. Koko ajan ylös alas, Roope. 5.30 jäljellä. Seuraavaksi starttaa tuossa kolmas talvilla teidän finaalinne. Ylös alas, Roope. Ja tämän finaalin jälkeen sä haluut dominoida sitä niskapainia, sä haluut olla raskaana siellä. Pääsette areenalle. Mutta nyt varsinkin raskaaksi sinne niskalle. Sä haluut hyvä ajatus. Kunnolla se 20. Oma finaalien varten käydään seuraavaksi tuossa tatamilla kouluun. Taas raskas niskapaini. Hyvä ajatus. Koko ajan tehdään. 4.50 jäljellä, me jaksetaan tää koko tää aika duunia. Näin just, ja sit taas kävelytä kaveri sieltä niskalla. Kävelytä just näin, tätä vaan. Joo. Oista voit peilaa ja sisään myös perään. Joo, älä päästä sitä siitä rytmistä pois, älä päästä Roope rytmistä pois, 4.20 jäljellä. Ja omaa niskapainiin, näin just. Oma rytmi, Roope, just tätä. Koko ajan painavas, näin just. Koko ajan, tää ei lopu missään kohtaa, tätä jaksaa tehdä just tätä. 4 jäljellä, 0-0 Roope, mut me prässätään koko ajan. Me prässätään, Roope, painavat se niskapaini, älä päästä kaverin rytmiin, älä päästä rytmiin. Kaveri sai miinuksen, Roope, me jatketaan tätä näin, me jatketaan tätä. Koko ajan, Roope, raskas niskapaini. Ei oo tulos mitään, Anderi kunnolla pystyy, kun meet sinne. Näin just, koko ajan meidän rytmi, Roope, meidän rytmi. Älä anna sekuntia rauhaa. Päättyy tämä se. Korjaan finaali tässä Turkuroin-sarjassa. Suomesta voittaa Tuomo Salo. Ei sekuntia rauhaa, Roope, sä tiedät kyllä, 3.20 jäljellä. Me pidetään meidän tempo, Roope, 3 jäljellä. Tätä just. Ja raskas niskapaini, näin just. Ja sitten saadaan 3 seuraavaa finaalia. Tässä finaalissa kohtaavat Maxim Pilano, Jyväskylä Paiva ja Mikko Hännikäinen, Luukisyysisu. Sarja alle 25,5 meidän tempo, Roope, 2.50 jäljellä. Meidän tempo, näin just, sulla se hyvä Anderi, aja se pystyy. Nyt sitä aktiivisuutta, Mikko. Kaikki tasa, Roope, nyt jatkat aktiivista painia, sama tempo kuin oli alussa. Näin vielä alas, Viktor, 2 minuuttia jäljellä, niin ota se 2 siitä. Ei oo tulos mitään, sä menet koko ajan, Roope, eteenpäin, se hämmentyy siitä. Älä jää pokittele. Viktor, eteenpäin, ja mitä alas 2.20 jäljellä, Roope, 2.20 jäljellä.
Lähde vaan! Älä pakittele Roope enää! Älä pakittele enää! Nyt Viktor töitä! 2 jäljellä Roope! 2 jäljellä Roope! Koko ajan jatkat eteenpäin! Jatka eteenpäin! Liikuta niskalta! Älä vaan roiku, liikuta! Ammupaa Viktor! Ei oo tulos mihinkään sieltä! Ei oo tulos mihinkään! Minuutti 50! Jatkuu eteenpäin Roope! Pitää saada ja nyppi alas sieltä! Nyppi alas sieltä! Just näin! Pakko saada se alas vielä. Molemmille miinukset Roope, minsa 40, kaikki tasa. Me mennään näin just, ja nyt et päästä taakse. Nosta postuura ylös sieltä, ei oo kaatumassa. Roope, otteiden kautta ensin. Otteiden kautta. Anna mennä vaan. Minuutti 30. Roope, tää mennään eteenpäin. Ei oo tulos mitään. Ei oo, yes! Ja tarvitsee tapahtui jatkoilta Lahti ja Jesse Räkkönen Helsingin itsepuolustuskoulu. Roope, noihin jatkoja! Minuutti 20, sä voit mennä loppuajaksi ja alkaa roikkumaan. Anna mennä nyt! Sä voit mennä loppuajaksi ja alkaa roikkumaan, kun pääset sinne. Minuutti 15. No niin Viktor, anna mennä! Ei oo tulos mitään Roope! Jätään seuraavaksi miesten oma jalkoihin meno vielä! 79,5 kilosarjan mitali. Saisi Kansinen, Aki Lakso, TPS Jitsu ja Mika Räsänen, Combat Heavy. Minuutti! Jes ja loppuun asti Roope! Sillä Anderilla loppuun asti! Näin just! Ja jatkuu! Sit Anderista ei luovuta enää! 50 sekkaa! Anna nyt mennä, kun pojilla menoa. 50 sekkaa Roope! Tää jatkuu! Ja eteenpäin! Pakko saada ne pisteet! Aja! Tosta jatko! Ja pysyy! Ja ylös! Ravista alas! Pakita! Ei oo tullut mihinkään! Ja perse ylös! Koululle molemmat kädet! Perse ylös! Ravista vielä alas Roope! Kädet koululle! Ravista! Jes ja perää! Vittu mikä otsa!